yksin tosiaan sanomatta. Se on tää tota... Mä ajattelin kertoa, tai itse asiassa todeta sillä lailla, että kautta kiven ja kannon ja oman nimen mä panon. En mä viedä sen just sinne, minne mä tarvon. Liika päätä, mitä Suomi hippon kanssa korva vuorostaa. Enkä siihen ole näköpiirissä, mutta saa jo viesti. Mitä jää, kun mä lähden täältä? Koska mut ei syytä huoleen. Mikkiä pidellään, mulla on note, joka mä en anna ikinä livetä. Se on kaiken takana.